keksijän keskusliiton IPR-koulutustilaisuuteen. Tämän tilaisuuden tavoite on se, että tiedostatte, että tämän tyyppisiä oikeuksia on. Teillä on idea, se idea kehittyy immateriaalinen oikeudelliseksi objektiksi, eli idea kehittyy. Sen jälkeen se keksintö kehittyy siis patentoitavaksi keksinnöksi, jonka jälkeen se tulee julkiseksi, jonka jälkeen se tuottaa lisää ideoita, koska se tieto on vapaata. Eli idea tuottaa vähintään pari, kolme muuta ideaa jatkuvasti. Sitä varten tämä IP-oikeus, sitä varten aineeton oikeus on olemassa, että ihmiskunnan luoma tieto kasvaa. Siitä annetaan sitä tiedon jakamisesta annetaan palkinnoksi yksin oikeuksia, jotka ovat siis aina ajallisesti ja territoriaalisesti rajattuja. Esimerkiksi patentti, se on se 20 vuotta korkeintaan, jos kaikki maksut maksetaan aina ajallaan ja kaikki menee hyvin, jos niin haluaa. Mutta esimerkiksi yksi poikkeus näistä on tavaramerkki. Tavaramerkin suhteen, siis se rekisteröidään, se maksaa pari 300 euroa, suurin piirtein. Se rekisteröidään 10 vuodeksi kerrallaan. Selvä. Ei vaikuta kalliilta. Mutta se voidaan uusia niin monta kertaa kuin vain halutaan. Eli käytännössä tavaramerkki voi elää niin sanotun ikuisen elämän. Eli niin kauan kuin Suomen valtio on